palaisin tähän kysymykseen tulevaisuudesta tietämisestä. Onko mahdollista tietää jotakin tulevaisuudesta? Malaskan Pentin mukaan tulevaisuus tunkeutuu nykyhetkeen erilaisina merkkeinä. Ja Elina Hiltunen on väitöskirjassaan tarkastellut heikkoja signaaleja, jotka kertovat jotakin tulevaisuudesta. Eli oletetaan, että nykyhetkessä voimme havaita erilaisia outoja ilmiöitä, joiden subjektiivisesti tarkasteltuna arvioimme kertovan jotakin tulevaisuudesta. On olemassa tämmöinen eKnow-niminen hanke, johon on koottu heikkoja signaaleja. Eli jos mietitte, että minkä tyyppinen tämmöinen heikko signaali, tulevaisuudesta kertova merkki nykyhetkessä voisi olla, niin voitte käydä katsomassa siellä eKnown-sivuilla. Tätä sivustoa käyttävät sekä opiskelijat että tutkijat oman ajattelun laajentamiseen ja virittämiseen kohti tulevaisuuksia. Vaarallisimmat tilanteet tulevaisuuden tutkimuksessa muodostuvat silloin, kun on jotakin, mitä me emme näe lainkaan. Emmekä pysty tunnistamaan, emme pysty ennakoimaan. Ja tällaista ajattelun laajentamista tulevaisuuden tutkimuksessa tarvitaan, ja osa menetelmistä tähtää nimenomaan meidän luovan ajattelukykymme kehittämiseen. Joskus esimerkiksi voimme harjoitella periferia-ajattelua, viemme jonkun ajatuskulun ikään kuin tai kehityskulun äärimmäiseen pisteeseen ja mietimme, kuvittelemme mielessämme, mitä tapahtuisi, jos tämä tietty muuttuja tai saa tietynlaisen ääriarvon. Tällä tavalla pystymme haastamaan omaa ajatteluamme. On paljon asioita, joita emme tiedä, mutta voimme pyrkiä tietämään niistä ja voimme pyrkiä totuuteen. Kuitenkin ikään kuin hyväksymällä se, että meidät yllätetään aina silloin tällöin.